Risto-Mattila, mitä mieltä omasta pelistä tällä kaudella? Miten on mennyt? No ihan suht ok lähtenyt liikkeelle. Et hyvin on saanut pelata ja jotenkin tulosta voisi tulla vähän enemmän, mutta eikä se tästä eteenpäin kausin menne, niin tuu. Mestistä pelasit jo viime kaudella Lempäälässä ja sitten myös Tapparan riveissä. Minkälaisia odotuksia sulla oli tälle kaudelle henkilökohtaisesti? No viime kausi oli vähän semmoinen heikohko, että pelasin Mestistä ja A-Norten sarjaa, niin siinä välillä pompottelin. Niin tälle kaudelle piti vaan saada vakiinnuttaa paikkakokoonpanonsa ja mahdollisimman paljon pelejä alle. No peliaika on nyt tullut. Miltä pelitoissa peli on maistunut? Erittäin hyvältä on maistunut. Että oli jo saanut pelata, niin mikäs siinä? Kuvaile vähän pelittöön tämän kauden joukkuetta. Meillä on semmoinen, sanotaanko, että elekkari hyvä oloinen joukkue. Että siinä on kaikkea, mitä jääkiekkojoukkueessa pitää olla. No miten, jos mietitään kaukalon ulkopuolella, niin miten elämä täällä Heinolassa on vakiintunut? Ihan hyvin on vakiintunut, että perheen kanssa muutettiin jo avovaimo ja 8-kuukautinen tytär ja sitten koira, niin ihan hyvin ollaan totuttu olemaan. Nyt kun olet jonkin aikaa jo Heinolassa ollut, niin mitkä on sun Heinolassa suosikkipaikkoja? Kyllä se taitaa tuon ravintola Mardini olla, pihiviravintola, että siellä on erittäin hyvät pihivit. Pelittyön pukuhuoneessa on voittopelien jälkeen kuulostanut siltä, että siellä raikaa toi Psin Gangnam Style. Kukakohan sen keksi laittaa soimaan ensimmäisen kerran voittopelin jälkeen? No jos mä oikein muistan, niin se taisi olla tuo meidän kapteeni Keinänen, että se oli vissiin jossakin lahjan yöelämisen sen kuulun, niin siitä se sitten lähti. Ja onko biisi niin hyvä, että se on jäänyt sitten perinteeksi vai onko se vain sen takia, että kukaan muu ei kehtaa ehdottaa mitään muuta? Siis se on niin hyvä, että se on jäänyt ihan perinteeksi. Eikä me sillä mennä koko kausi.